ostosvideo. Mä kävin lippulaivassa ostoksilla. Mä ostin sellaisen kingisjäätelön, joka maksoi €1. Se kingisjäätelö maksoi €1,95. Sitten mä ostin tällaisen ylvikorulasian. Tällaisen korulasian. Sitten mä avaan tän. Täällä on mun tällaisia koruja. Sitten tässä alla on tällainen. Sitten täällä on vielä tällainen. Sitten on saaras noin. Ja tää oli siis tällainen outo vähän. Tällainen. Aika tällainen kiva. Kiva kyllä. Sitten se maksoi. Toi ylvikorulasia eli tää ylvikorulasia maksoi. Tämä oli 12,5. Sitten tää lukee sinua palveli Heidi. Eli tää lukee tervetuloa uudestaan ja silleen. Eli mä nyt uudestaan olen menossa, mutta moikka! Toivottavasti piditte tästä lyhyestä ja nopeasta videosta. Ja seuraava video tulee joskus sellainen tunnin päästä tulee seuraava video viimeistään, että moikka ja tällä äänellä mennään.